Pakkasta on 16 astetta, mutta ei tuule lainkaan. Niin mitäs tässä sunnuntaina aamukävelyllä? Miettii, ottaisiko ton auton pois talviseisonnasta vaikka tuossa maaliskuun puolivälin tienoilla, että nastattomat talvirenkaat eli kitkarenkaat on alla. Jos meillä on vähän väsynyt tähän tubettamiseen, muiden striimien seuraamiseen. Tai lähinnä tähän kotimaiseen live-striimikeskusteluskeneen. Saatan pitää taukoa. En oo kuollut, vaikka pitäisin taukoa. Tietysti sekin on ennen pitkään mahdollista. Lidl aukeaa sunnuntaisin 10. S-Marketit ja K-kauppa jo 9. Kävin jo K-kaupassa, mutta tuun tänne Ai niin, siinä on hautuumaa, siitä oli puhetta. Joo. Ei kun täydennysostoksille. Päätän täältä tähän. Ai niin, sen verran, että huomenna alkaa kaupan lakko, mutta vähemmistötyöntekijöistä on PAMin jäseniä, niin esimiehet ja kauppiaat ja puolet henkilökunnasta hoitaa kyllä, että kaupat on auki. Jep. Se siitä.